Epona! Epona! Onks sä ok? Epona! How the fuck this happened? Mä vaan jotenkin tulin tänne ja Epona on tuolla ylhäällä muurissa, jumissa. I don't understand this. Like. Oh, Epona song. Et katso nyt. Se on edelleen tuo hemmetin muurissa. Mä en ymmärrä. Epona. I'm sorry girl, but I can't help you. Tää peli on uskomaton välillä. Jep.